Jäi kyllä mietityttämään se hoivaklinikka-juttu, että se Osku näytti olevan siellä töissä, niin soitetaanpa Oskulle. Morjesta Jukka. Mitäs kuuluu? No moikka Osku. Kuulen näin netistä tommosen hoivaklinikka-jutun. Huomasin, että sä oot mennyt töihin sinne ihan. Et mikä juttu se on? Joo, kuule, mä pääsin tuossa kesäkuun puolessa välissä sinne töihin. 5 hours later. Puhutaan niin sanotusta Norjan mallista, jossa vammaiset työllistää itsensä ja työyhteisö koostuu vammaisista ihmisistä. Koska me uskomme siihen, että vammaisilla itsellään on paras asiantuntemus omista palveluista ja siitä, että miten ne pitää toteuttaa. Onko se ihan uusi juttu? Joo, vammaiset työllistää itseensä, että he ajattelevat, että vammaiset oman elämänsä parhaita asiantuntijoita. Se koostuu tavallaan tämmöistä vammaisten työyhteisöstä. No kuulostaa kyllä tosi hyvältä. Tämä henkilökohtaisen avun palveluala on kaivannut jotain uutta, ja mä oon myöskin etsinyt vähän uusia mahdollisuuksia parantaa vammaisten yhteiskunnallista asemaa ja edistää oikeuksia. Et pitäisikö sinne hakea ihan töihin? No kuule, mä oon sitä mieltä, että se tulee ehdottomasti ja laita paperit vetämään. Miten toi nimijuttu vielä, kun toi hoivaklinikka? No, mäkin kyllä sitä vähän mietin, että ei se tuo henkilökohtaisen avun alle oikein istu, että eiköhän aleta siitä, että vaihdetaan nimi ensimmäisenä. No sekin olisi hyvä, joo. Niin pitää laittaa hakemusta tulemaan. Ruvetaan hommiin. Jes, moikka. Moi moi.